Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään meillä on tämmönen tulinen pizzahaaste luvassa. Eli tämmönen Carolina Reaper pizzahaaste, mitä jo useampi suomitubettaja tehnyt. Huomasin nyt tossa vasta kun pizza oli uunis, että mulla oli väärän valmistajan pizza, eli piti olla Rainbown salamipizza. Mulla on nyt Pirkan, ja mitä mä nyt katsoin netistä, niin tää on parikymmentä grammaa painavampi, niin pitäisi nyt olla ihan fine, että mä tällä vedän. Kun ei ainakaan ole muiden pizzoja kevyempi. Sitten, ja täytteet on tosiaan samat, että siinä on jotain paprikaa ja salamia, mitä tossa nyt näyttää olevan. Eli siinä mielessä ne on ihan samanlaiset pizzat. Sitten on tosiaan tämmösen The Hot Pepper Companyn Carolina Reaper Organic XXX Hot Reaper Pepper Sauce. Ja ilmeisesti tästä kastikkeesta 85% on Carolina Reaperia. Eli tämän pitäisi olla aika tujua tavaraa. Ja tosiaan ajatuksena on se, että sitä laitetaan 30 grammaa ton pizzan päälle, sen takia mulla on tässä vaakakin. Eli tässä on pullo, sen takia tää pullo on tosiaan vajaa, eli tässä ei mitään vilunkipeliä ole. Vaikka joku mahdollisesti epäiliskin sitä, mutta tää on tosiaan ollut Janne VS Foodilla sekä sitten JMS Vlogsin Miksulla. Eli tää on ollut kahdella äijällä ennen tätä. Tästä varmaan pitäisi jäädä vielä yksi setti, että jos joku on kiinnostunut, niin heittäkää kommenttia tai viestiä tulemaan, jos joku olisi kiinnostunut tämän tekemään, niin voin sitten lähettää. Ja joo, mä pistän linkit tuohon deskiin vielä sitten niin kuin noista muiden suorituksista. Nyt paras aika taitaa olla Chili PPQ Prosin tuolla Jarilla, olikohan minuutti 52. Ja Janne VS Food taisi vetää 2,5 minuuttia ja sitten oli, nyt mä en edes muista kaikkien aikoja, mutta ne löytyy ne linkit tosiaan tosta deskistä, niin voitte käydä muiden suoritukset katsomassa. Ja eiköhän sitten, voitaisiin avata tää pullo, mä otan kameran tähän nyt kuvaamaan sitten, että näette, että tulee se 30 grammaa. Mut hei, otetaan kamera tähän lähemmäs, niin pääsette näkemään, kun annostellaan tää setti. Eli otetaan. Noniin, nyt on 30 grammaa. Kuten näkyy, ja huomaatte myös, että aika paljon soosia tuli tonne pizzan päälle. Otetaan kamera sitten takaisin ja noin. Huhhuh, on kyllä, tulee selvä tommonen Reaperin haju. Haju tuolta kyllä, että saa nähdä kuinka reunat näyttää olevan aika rapsakkaa, että nuo voi olla kyllä se hankalin osuus tuossa nopeuden kannalta, ainakin jos ajatellaan, niin luonnollisesti ei mitään juomia haasteen aikana. Mulla on tuossa vähän maitoa odottamassa, että saa vähän jotain helpotusta nyt. Jos eli tosiaan tässä on sitten 5 minuutin polttoaika vielä haasteen jälkeen, eli pizzan huiviin niin nopeasti kuin mahdollista ja sit 5 minuuttia. Sit saa ottaa helpotusta, jos tarvii. Huh heijaa. Mistäs me nyt aloitettais? Otetaanko me tuo pala ensin? Pala valmiiksi käteen ja otettiin nyt suojahansikkaakin, niin ei nyt silmään tökkää sit ainakaan. Huh. Aika lähtee nyt.
Kyllä tähän siedettävä polte on, että ei tää niinku sillä tavalla niin paha oo. Vähän joutuu tälleen puuskuttaa. Pitkästä aikaa tosiaan tulista haastetta. En muista, onko tehnyt tulista haastetta niiden maailman tulisimpien maissilastujen jälkeen. Siitäkin on jo vissiin pari kuukautta aikaa. Ja tosiaan... Jos joku on kiinnostunut, niin... Pistäkää viesti, jos olette halukkaita tekemään tämän haasteen. Kyllä tässä riittää yhteen, ehkä jopa kahteen settiin vielä. Tuon verran. Mulla on vielä tavaraa. Tosiaan, niin kuin ennakoinkin, niin kyllä tässä vaikein homma oli tuo reunojen pureskelu. Se oli kyllä niin kuin todella rapeeta. Et vaikka mä niin kuin yritin puristella sormillakin niitä valmiiksi vähän hajalle, niin kyllä tuo hidasti aivan älyttömästi, että mietin kyllä, että kuinkahan Jarilla oli, että oliko siellä ihan niin kuin paisto-ohjeen mukaan paistettu, kun se veti kyllä niin nopeasti, että musta tuntui, että ei kyllä noin nopeasti pysty kyllä millään vetämään. Ainakaan ilman nestettä, että oli kyllä niin törkeän kuivaa ja kovaa, että tuntuu, että olisi kyllä jäänyt kurkku, jos olisi lähtenyt isompiin nielemään. Se voi olla sekin vaan, että olisi sitten vaan niin huono itse syömään, että johtui siitä. Mutta täytyy sanoa, että oli kyllä, kitalaki on aivan verillä, että mutta siihen 6 minuutin pintaan se taisi se loppuaika mennä. Jos en muista väärin, niin War of Clonesin toinen niistä veljeksistä, niin olisiko vetänyt pikkusen karvan alle 5 minuuttia, että aika samoihin aikoihin meni mulla tuo aika. Saattoi mennä pari sekuntia itällä hitaammin, mutta juu, polttoaika tulee tosiaan justiin loppuun ja ei tässä mitään helpotustakaan nyt kyllä tarvi ottaa, että sen verran laantunut polte. Nui. Huh. Joo. Ihan hauska haaste oli. Pitkästä aikaa tämmönen tulinen ja soosista, jos nyt otetaan kommenttiin, niin kyllä tää ihan Reaperiltä maistuu, että tulista oli. Reaper nyt itsessään ei kyllä ehkä ihan niinku omiin suosikkichileihin lukeudu niinku maun puolesta. Raakana en oo Reaperia vielä päässyt maistamaan, mutta mitä nyt sooseissa mä oon sitä maistanut, niin ei oo ihan mun niinku suosikkeihin mennyt makunsa puolesta, mutta kyllä tuo meni, ettei se mitään pahaa oo, mutta ei nyt ihan niinku sinne omiin suosikkeihin lukeudu. Mut hei! Kiitos oikein paljon jälleen katsomisesta ja pistäkää videolle peukku, jos tykkäsitte. Tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tilannut ja tykkäätte mun videoita kattoo. Ja käykähän kattois muiden herrojen suoritukset tosta alta, niin pääsette kattoo, miten niillä meni tämä kyseinen haaste myös. Ja viestii vaan tulemaan, jos joku on halukas ottamaan pullon seuraavalle. Mut hei, me nähdään sitten seuraavan kerran keskiviikkona taas chili-kastiketestin parissa. Me nähdään silloin ja oikein hyvää sunnuntai-illan jatkoa. Kiitos ja morjens!